puheenjohtajan roolista olen siirtynyt esiintyjän ja puhujan rooliin, että seuraavaksi sitten tällaisesta esitelmää. No mitä se julkinen RAI-vertailutieto sitten on? Se on varmaan monelle saattaa olla jo hyvinkin tuttua, mutta ei välttämättä kaikille. Elikkä THL:n sivuilta löytyy iäkkäiden säännöllisten palvelujen RAI-tietokanta, joka on avoimesti kaikkien käytettävissä. Ja siellä on saatavilla RAI-vertailutietoja kotona asuvien palveluista ja ympärivuorokautisesta hoidosta. Ja tällä hetkellä siellä on tietoja vuosilta 2017-2021, eli 5 vuodelta sieltä sitten saa tietoja. Joku voi pohtia, että miten tällaista tietoa voi laittaa avoimeksi nettiin, mutta tosiaan se on rakennettu niin, että nämä vertailutiedot kertoo keskiarvoista eri organisaatioissa ja palveluyksiköissä, eli näistä tiedoista ei ole mahdollista tunnistaa yksittäisiä henkilöjä. Ja kuten tässä esityksen aikana käy esille, niin näitä lukuja voi tarkastella ja vertailla myös alueittain. Ja vertailua voi tehdä kotiin annettavien palvelujen ja ympärivuorokautisen hoidon välillä ja myöskin palveluntuottajittain tai sitten vielä yksityisen ja julkisen sektorin osalta. Tässä on nämä tiedot, mitä sieltä tällä hetkellä löytyy, eli lähes kaikki on prosenttiosuuksia. Asiakkaiden lukumäärä on tietysti lukumäärä, mutta sitten siellä on niiden prosenttiosuus, keillä ei ole kognitiivisia häiriöitä. Sitten niiden osuus, ketkä ovat itsenäisiä arkisuoriutumisessa, sosiaalisesti aktiivisten osuus ja sitten ne, keiden elämänpiiri on vuodetta laajempi, yhteistä tekemisestä kiinnostuneet, sitten niiden osuus, keillä ei ole päivystyskäyntejä, ei yksinäisyyden kokemusta ja kivut on hallinnassa, ja sitten kotihoitoa vähintään 3,5 tuntia viikossa saaneiden osuus ja läheisapua saaneiden osuus, riittävä ravinnon saanti ja kaatumattomien osuus. Se, miten tämä on rakennettu, on tämä julkinen RAI-vertailutieto, on se, että sieltä pystyy tosiaan erottelemaan eri alueita. Siellä on hyvinvointialueet, mutta voi myöskin ihan kunnittain niitä sitten katsoa. Sitten on palveluntuotteet ja toimintayksiköt. Ja tosiaan se palveluympäristö voi sieltä sitten valita erilaisia palveluympäristöjä. Ja tiedoissa löytyy toimintakyvyn voimavaroista, eli ajatellaan nyt sitten fyysistä ja kognitiivista toimintakykyä, sosiaalista, niin sieltä löytyy tällaisia ulottuvuuksia. Ja kuten ehkä tuosta äskeisestä diasta huomasittekin, niin tässä on yritetty ottaa tämmöinen voimavaralähteinen tulokulma. Eli meillä kun on usein tapana ajatella niiden vikojen ja ongelmien kautta, niin tässä on haluttu ajatella niin, että se että on semmoinen positiivinen tulokulma, että esimerkiksi vaikka juuri, että niiden osuus, keillä ei ole kognitiivisia häiriöitä. Sittenhän jos haluaa sen toisinpäin kääntää, niin sitten vaan prosentit toisinpäin. Ja sieltä sitten löytyy ne kuvailutiedot. Eli itse ainakin aina joskus niitä katsellessa niin jään miettimään, että mistä kysymyksestä tämä tieto tulikaan. Ja sieltä sitten löytyy myöskin tieto tästä. No miksi tätä julkista RAI-aineistoa kannattaa hyödyntää? No, ensinnäkin voi verrata sitä oman yksikön asiakasrakennetta, asiakkaiden toimintakykyä ja sitä saatua hoivaa ja ylipäätänsä niitä asioita, mitä siellä on. Voi vaikka katsoa, verrata oman kunnan sisällä tai toisiin samantyylisiin yksiköihin. No, osasta näistä tiedoista sitten myöskin käytetään nimitystä laatuindikaattori tai laatumittari. Ja tässä täytyy sitten muistaa, että tulkinta on tärkeää. Tämän moottorin kuvan käyttäminen tässä ei, tai moottorin pikavalon käyttäminen tässä ei ole oma ideani. Sain tän erästä toisesta seminaarista, mutta päätin hyödyntää tässä. Eli on kuullut tämmöisen vertauksen, että kun ajetaan autolla ja siellä syttyy tuo keltainen, ei punainen pikavalo, niin voi vielä jatkaa ajamista ja sitten perehtyä, että mistä syystä se valo tulee, koska se voi tulla aika monestakin syystä ja usein tai toivottavasti usein se sitten ei ole mikään merkittävä asia, vaan siihen löytyy joku ihan selkeä ja
pieni selitys eikä mikään suuri ongelma ja korjaamisen tarve. Mutta tosiaan se, että niitä laatumittareja, niitä kannattaa aina sitten miettiä, että mitä siellä taustalla on. Jos nyt vaikka esimerkiksi ajatellaan sitä tietoa, että elämänpiiri on oma vuodetta laajempi. Jos on vaikka sellainen yksikkö, jossa on paljon elämän loppuvaiheessa asuvia, niin on selvää, että sitten siellä ei välttämättä ole niin paljon kuin sellaisessa paikassa, jossa ihmiset ovat parempikuntoisia. Eli kannattaa aina perehtyä siihen taustalla olevaan tietoon. Sitten myöskin nähdään se, että ketkä palveluja käyttää. Kuten kaikessa RAI-tiedossa, RAI-tietoa kerätään niiltä, ketkä ovat niitä palveluja käyttäneet. Se ei välttämättä kerro mitään sen niin kuin esimerkiksi alueen, väestön, ikääntyneiden terveydentilasta, vaan siitä, että ketkä ovat sinne palveluihin joutuneet tai päässeet, kummin sen nyt haluaa sitten ajatella. Ja sitten, kuten sanoin, niin siellä on se 5 vuotta 2017 vuodesta lähtien nyt niitä tietoja, niin voi sitten siltä ajalta katsoa, että miten asiat ovat muuttuneet vai ovatko ne muuttuneet. Ja tosiaan tätä vertailutietoa sitten voi hyödyntää erilaisessa kehittämistyössä ja johtamisen apuna, toki ihan vaikka oman työpaikan toiminnasta kiinnostuneena voi katsoa sieltä, että miltä se oma tilanne näyttää siellä muihin verrattuna. Ja tosiaan RAIn peittävyys kun kasvaa, niin sitä tietysti tarkempia lukuja eri alueilta saadaan. Ja tuossa alussa sanoin, että voi verrata vaikka sinne oman kunnan muihin palveluntarjoajiin, mutta tosiaan voi siellä verrata sitten vaikka ihan koko muuhun Suomeenkin. No, mikäänhän ei ole täydellistä, niin ei ole tämäkään. Eli tosiaan ensimmäisen dian kohdalla mainitsin siitä, että siellä yksittäiset henkilöt eivät ole tunnistettavissa. Ja tämän vuoksi sitten tietyissä luvuissa on täytynyt tehdä pyöristyksiä. Eli jos on vähintään 11, täytyy olla vähintään 11 arviointia, että yksikön tiedot ovat näkyvissä. Meillä on aika paljon pieniä yksiköitä ja silloin, jos ne laitettaisiin tarkasti ne luvut sinne, niin on riskinä, että sieltä saatettaisiin joku henkilö jopa tunnistaa. Ja tätähän me ei tietenkään haluta tapahtuvan. Ja tämä pienien yksiköiden määrä tarkoittaa myös sitä, että se voi sitten heijastua niihin prosenttiosuuksiin todella paljon. Eli jos siellä on vähän asiakkaita, niin muutamankin asiakkaan tilanteen muutos voi heittää sitten niitä prosenttiosuuksia hyvinkin paljon. Eli kannattaa myöskin aina katsoa sitten sitä asiakkaiden lukumäärää. Ja nyt sitten päästään esityksen toiseen vaiheeseen. Eli tässä on teille varmasti monelle tuttu nettisivu THL:n RAI-vertailutietosivu, ja tuossa on sitten kuvakaappauksena toi, miltä se näyttää, se kohta, mistä voi klikata ja pääsee sitten sinne RAI-palvelujen tietokantaan. Tässä kohtaa luovutan puheenvuoron kollegalleni. Ole hyvä, Janne. Kiitos, Mari. Ja Janne Asikainen oli tosiaan nimi. Ja siirrän samalla. Noin. Tästä tietokannasta, sen rakenteesta hieman tarkemmin, ja mennään kohta sitten katsomaan ihan millekä se näyttää ja miten siellä toimitaan. Mutta tämä meidän tietokanta koostuu kuutioista ja tiivisteistä. Ja tämä kuutio-osuus on semmoinen itse muokattavissa oleva taulukkonäkymä, jossa voi määritellä aika pitkälle, että minkälaisia näkymiä sitten haluaa itse siellä muodostaa ja minkälaisena sen tiedon mahdollisesti sieltä sitten ulos ottaa jatkokäsittelyä varten. Ja sitten taas tiivisteet on tämmöisiä niin kuin valmiiksi muotoiltuja näkymiä siihen samaan tietokannan sisältöön, mutta ehkä hieman helpompi käyttöisiä tai sitten toisaalta myös rajatumpia, että siellä ei niin paljon sitä omaa valintaa pysty tekemään muotoilun suhteen. Ja tuossa näkyy nyt nuo eri tiivisteet, mitkä tuon kuution lisäksi on tuonne muodostettu. Tämä alueiden vertailutaulukko,
Ja sitten on viivakuviomuodossa mahdollista tarkastella palveluntuottajittain mittareita. Ja sitten on vielä karttakuvio alueellista tarkastelusta. Mut seuraavaksi mennäänpä sinne ihan kädet savojen katsomaan, että millekä se tietokanta näyttää. Janne, eli minä näytän, miten se tietokanta toimii. Siirrytään tuonne meidän verkkosivuille. Näytän samalla, että mistä se tuolta verkkosivuilta löytyy. Eli thl.fi/rai, tai tuossa oli tuo toinenkin lyhyt linkki, millä pääsee suoraan vertailutietokannat sivulle. Tai sitten kun olette RAI-sivuilla, niin sieltä RAI-vertailutietokannat löytyy täältä vasemman palkin vähän alempaa sivulta. Ja tältä sivulta sitten iäkkäiden säännöllisten palvelujen RAI-tietokanta. Täällä on suht selkeästi laitettu tämä linkki esille, mistä päästään kirjautumaan sinne kuutioon tai menemään kuutioon näkymään. Tässä mainintana tämä kuvaus- ja tietosisältödokumentti, joka kannattaa lukaista läpi ja tutustua siihen tietokannan sisältöön, niin saa paremman käsityksen jo suoraan vähän, että mikä se sisältö on. Mutta mennään tuonne tietokantaan nyt sitten sisälle. Ja tässä on nyt tämmöinen alkunäkymäksi sanottu tila, mihin päästään, kun tietokantaan saavutaan. Vasemmalla täällä näkyy nämä eri näkökulmat tai ulottuvuuksiksikin niitä kutsutaan, mitä tässä tietokannassa on, eli minkä mukaan tietoja voidaan tarkastella. Täällä on palveluntuottaja, sijainti, eli alue, missä näitä tietoja on tuotettu, sekä hyvinvointialueittain että kuntatasolla on tällä hetkellä ne tiedot. Ajallista tarkastelua voidaan tehdä, eli vuositasolla tällä hetkellä. Ja palveluympäristö oli tuossa mainittu. Palvelutyyppeinä meillä on kotona asuvan palvelut ja ympärivuorokautinen hoiva. Eli säännöllisten palvelujen osalta täällä tietoja on mukana. Toimintakyvyn voimavarat on tähän julkiseen tietokantaan muodostettu uusi näkökulma, jossa tarkastellaan tietoja ADL, eli arkisuoriutumisen mittarin mukaan ja tuon kognitio CPS-mittarin mukaan. Ikärajauksia pystytään tekemään eri luokkiin. Alle 6-5 on suht vähän siellä, mutta on erikseen saatavissa. Sitten on toistensa leikkaavat luokat, yli 6-5, yli 7-5 tai sitten yli 8-5 pystytään tarkasteluja tekemään. Ja sitten ne Marin äsken näyttämät mittarit. Ja miten ne sitten tässä taulukko-osassa näkyy? Täällä ei nämä otsikot enää valitettavasti näy näissä sarakkeissa tai riveillä, mutta jos lähdetään tästä vasemmasta reunasta käymään läpi, niin täällä on tuo sijaintiulottuvuut ja sijaintitiedot tässä vasemmassa reunassa. Ja tässä alkunäkymässä on hyvinvointialueittaiset tiedot täällä lueteltu. Ja katsotaan kohta, miten lähdetään kohdistamaan sitten tarkastelua, että ei tarvitse kaikkia hyvinvointialueita tai kuntia käydä läpi, niin miten se tehdään. Tässä keskimmäisenä on sitten tuo palvelutyyppi jaottelu käytössä. Eli voidaan joko kotona asuvan palveluita, kotihoito, tavallinen palveluasuminen tarkastella siinä. Tai sitten ympärivuorokautisen hoivan alle kuuluvia tehostettua palveluasumista, vanhaan kotiin, ja jos terveyskeskuksen pitkäaikaishoitoa on, niin nekin menee tuonne ympärivuorokautisen hoivan alle. Tai sitten yli tuon palvelurakenteen, eli kaikki palvelutyypit yhteensä. Ja kolmantena sitten on tuo palveluntuottaja jaottelu. Tässä aloitusnäkymässä on julkinen, yksityinen jaottelu ja sitten kaikki palveluntuottajat näkyvissä.
Ja näiden mukaan sitten kullakin rivillä on sen luokan tulokset näkyvissä. Tässä nyt ensimmäisenä, kun näkyy tuon Etelä-Karjalan hyvinvointialueen kotona asuvan palvelut ja julkisen palvelutuotannon, eli käytännössä Exoten oma tuotanto on siinä näkyvissä, ja Exoten alueen yksityinen palveluntuotanto ja siellä tehdyt RAI-arvioinnit tai RAI-arvioidut asiakkaat on tuossa sitten näkyvillä. Ja kaikki ne muut mittarit sitten täällä kullakin sarakkeella. Ja vuodeksi on valittu tässä 2021. Sitten otetaan semmoinen käyttötapausesimerkki tässä. Eli lähdetään tarkastelemaan, itse asiassa tuosta mittarilistalta puuttui äsken tuo meidän asiakas on määrittänyt hoidolle vähintään yhden tavoitteen mittari, oli näköjään kätevästi demoefektinä tipahtanut sen pois, niin lähdetään tarkastelemaan vähän, että millekä se näyttää muutamalla eli eri hyvinvointialueilla. Ja se, miten lähdetään nyt sitten rajaamaan tätä näkymää, niin voi tietysti järjestys on vapaa, miten sitä halutaan tehdä, mutta lähdetään nyt ensin valitsemaan ne tarkasteltavat mittarit. Eli täältä mittareiden vieressä olevasta ratasvalikosta, tuolla on nyt ne kaikki valittuna, niin tyhjennetään ensin lista. Otetaan laatumittareista tärkein, eli paljonko niitä arviointeja on tehty, montako asiakasta on arviointi. Se tuohon rinnalle, saadaan vähän kuvaa asiakkaiden lukumäärästä, ja täällä on sitten asiakas on määrittänyt hoidolle vähintään ainakin yhden tavoitteen. Ja niitä klikkaamalla ne ilmestyy tuonne oikealle puolelle valituiksi, jonka jälkeen ota käyttöön painikkeella, saadaan ne käyttö. Sitten rajataan hieman tuota aluetta, mitä tarkastellaan. Tyhjennetään se tuolta ja näin tuon tässä. Otetaan nyt se ja teetään Etelä-Karjala siihen näkyviin ja otetaan toisena Vantaa, Kerava täältä pääkaupunkiseudulta. Molemmat on pitkän linjan RAI-käyttäjiä ja arviointipeittävyydet on ihan hyvällä mallilla näiden osalta, niin turvallista tarkistaa tai tarkastella. Sitten taas nyt halutaan tarkastella ympärivuorokautista hoivaa, niin otetaan tuolta palvelutyyppien yläpuolelta taas ratausvalikko, jolloin päästään sitä tarkentamaan. Tyhjennetään kaikki ja valitaan se ympärivuorokautinen hoiva. Noin. Eli nyt taulukko tiivistynyt kahteen mittariin, kahteen hyvinvointialueeseen, ympärivuorokautiseen hoivaan ja palveluntuottaja tai yritysmuoto mukaiseen jaotteluun. Tässä on vielä hiukan hankala vertailla näitä kuntia tai hyvinvointialueita, niin voidaan tästä lähteä hieman muokkaamaan. Tuolla ratasvalikon alla on tämmöinen siirrä oikealle toiminto, jolla lähdetään hyvinvointialueita nyt tuolta siirtämään, jolloin ympärivuorokautinen hoiva tuli tuohon nyt vain yhteen lokeroon. Ja ehkä edelleen tässä on hieman hankala kunnittaista vertailua tehdä, niin siirretään vielä yksi pykälä tuonne oikealle päin ratasvalikon kautta. No nyt tässä on hyvinvointialueet tämän palveluntuottaja yritysmuodon mukaan rinnakkain tarkasteltavissa. Jos katsotaan tuolta ilman sitä yksityinen julkinen jakoa, niin aika lailla saman verran arviointeja on tehty näillä hyvinvointialueilla, 1 000. Ja sitten taas yksityinen julkinen jakauma on näissä jonkin verran erilainen, eli Exoten puolella julkista tuotantoa on yksityistä enemmän, ainakin arviointeja tehty siellä, kun taas sitten Vantaa, Kerava alueella on yksityistä tuotantoa huomattavasti enemmän kuin
julkista. Mut sitten kohdennetaan se tarkastelu tuonne, tuohon asiakas on määrittänyt hoidolle ainakin yhden tavoitteen ja käydään vilkaisemassa, mitä täältä kunkin mittarin kohdalta löytyy täältä nuolen alta kuvailutiedot. Nämä löytyy siis sieltä tietosisältökuvauksestakin, jos haluaa sitten kaikkia kerralla tarkastella, mutta täältä ne aina tietokannasta saa näkyville. Ja tässä näkyy kuvaus nyt tuolle indikaattorille, mistä se on peräisin, arviointiin kirjatusta tavoitteesta. Ja sitten tulkintaohjetta. Eli on tärkeää, että se asiakas osallistuu omaan hoidon suunnitteluun ja saadaan asiakkaan tarpeesta lähtevä hoito- ja palvelusuunnitelma. Ja varmaan hänen näköisensäkin paremmin. Ja nämä asiakkaan tavoitteet on tosiaan tullut RAI-välineisiin mukaan vuonna 2018 ja reilu vuosi sitten on niitä palauteraportteihin jo liitetty ja nyt siis mukaan myös tänne julkiseen raportointiin. No millekäs ne täällä tarkasteltavat luvut näyttää? Etelä-Karjala-alue on monessa edelläkävijä, mutta tässä asiakkaan tavoitteiden kirjaamisessa nyt valitettavasti on ehkä tuolla vähän heikommalla mallilla se, eli jotain kehittämistä siellä voisi olla tekeillä. Vantaa ja Kerava on näistä hyvinvointialueista se, jolla niin kuin on kärkipäässä nuo tavoitteet kirjattu tulosten perusteella. Ja sitten taas, jos tehdään vertailua tuonne yksityisen puolelle, niin siellä huomattavasti matalempia nuo. Itse asiassa Etelä-Karjalassa on paremmin yksityisellä puolella kuin julkisella, mutta muuten esimerkiksi Vantaa-Keravalla niin on huonommin kirjattu sitten yksityisellä puolella. Ja se mikä se oli se koko maan tärkeä vertailu, niin otetaan se vielä tuolta, eli hyvinvointialueisiin liitetään valitse näytettävien tietojen kautta koko maan tilanne, jolloin voidaan katsoa, että mikä se tilanne koko maan tasolla on. Siellä ollaan 25% julkisella puolella, yksityisellä puolella 17%, eli koko maan tasollakin yksityinen puoli on hieman jäljessä noissa kirjauksissa. Ja täältä nyt sitten pystyisi lähtemään myös tarkastelemaan niitä tarkemmin kuntakohtaisesti tai palveluntuottajakohtaisesti, että missä alueilla, onko siellä eroja kunnittain, että missä kirjataan, tai sitten palveluntuottajittain tänne yksityisen puolelle, että millekä ne näyttää, mutta se jätetään osallistujien kotitehtäväksi tällä erää. Minäpäs näytän vielä nuo äsken mainitsin siinä alussa ne tiivisteet, miten sinne pääsee. Täällä on, no eikä ainakin tuosta, jos haluatte viedä jatkotyöstöön, niin vie taulukko löytyy täältä ylhäältä Excel-tiedostoon, jolloin tämä taulukko rajauksineen viedään sinne Excelin puolelle, josta voitte tehdä itse kuvioita tai taulukoita tai muuta. Mutta ne tiivisteet tuolta otetaan vielä takaisin, vaihda raporttia kautta löytyy nämä äsken mainitut, ja niihin kannattaa käydä tutustumassa. En taida nyt mennä niihin, kun aika taittaa käydä vähimmillä, niin joo. Luovutan puheenvuoron takaisin Marille. Joo, saatko meidän esityksen sieltä joo. Takaisin näkyviin? Niin. Joo, kiitoksia. Kiitos Janne. Ihan loppuun vielä emme malttaneet olla näyttämättä näitä kuvia, eli nyt kun Janne näytti sieltä sen kohdan vie taulukkoon. Siellä yläreunassa oli, niin tässä on tehty Exceliin näitä lukuja. Ja ihan esimerkinomaisesti haluttiin tähän nyt näyttää, että millaisia kiinnostavia tietoja sieltä sitten voi ihan tämmöiseen kuvamuotoon saakka saada. Eli tässä on hyvinvointialueita, kuten näette, ei ole kaikki, vaan ihan kuvan selvyyden vuoksi sieltä
valitsin muutamia ja siinä näkyy sitten prosenttiosuudet niistä kotihoidon asiakkaista tai kotiin palveluja saavista asiakkaista, joilla ei ole kognitiivisia häiriöitä ja joiden arkisuoriutuminen on itsenäistä. Ja siniset palkit on noi ei-kognitiivisia häiriöitä ja oranssit sitten näitä arkisuoriutumisessa itsenäisiä. Ja sieltä sitten nähdään, että Ahvenanmaalla näyttää olevan kotiin palveluja saavissa henkilöissä suurin osuus, kun vertaa näihin muihin, 36% sellaisia, joilla ei ole kognitiivisia häiriöitä. Ja sitten arkisuoriutuminen on itsenäistä, niin siellä korkeimmat prosentit on Kanta-Hämeessä. Sitten matalimmat prosentit kognition osalta on Etelä-Karjalassa ja taitaapa olla myöskin sitten se arkisuoriutuminen siellä matalimmalla. Ja nyt taas kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin tämä ei välttämättä, siis voi kuvata, mutta ei välttämättä mitenkään kuvaa sen alueen ikääntyneiden henkilöiden yleistä terveydentilaa, vaan tämä kuvaa niitä, ketkä ovat päätyneet sinne palvelujen käyttäjiksi, ketkä on arvioitu palvelujen tarpeen arvioinnin mukaan, että saavat näitä palveluja. Sitten tässä on ajallinen vertailu. Vaalein palkki on 2017 ja tummin 2021. Ja tässä näkyy sitten niitä asiakkaita, joiden arkisuoriutuminen itsenäistä. Tästä voidaan nyt katsoa sitten, miten se on ajassa muuttunut. Ja kuten nähdään, niin useammalla alueella itsenäisesti suoriutuvien asiakkaiden määrä on laskenut. Ja sitten vielä viimeisenä nämä on ihan niin sanotusti randomisti valittuja toimintayksiköitä, ympärivuorokautisen hoidon toimintayksiköitä. Eli jos täällä on nyt jonkun työpaikka, niin ei ole tarkoitus ketään tässä niin kuin erityisesti nostaa tikunnokkaan, vaan ihan vaan näyttää, että miten näitä voi sitten eri palveluyksiköitä verrata. Tässä on nyt toi Jannen esimerkkinä ollut asiakas, on määrittänyt hoidolla ainakin yhden tavoitteen. Siellä on kiinnostavaa, että Espoossa on vähän päälle 70% asiakkaista tämmöisessä Espoonlahden hoivakodissa määrittänyt tavoitteita. Ja sitten taas muissa näissä yksiköissä on alle 50%. Mutta tosiaan aika loppuu, joten lopetetaan esityskin tähän. Kiitoksia mielenkiinnosta.